Joo, tässä taas. No, no tuo postin sotku palkasta ja muusta sai aikaan myös jonkin verran puhetta, niin kuin, että miten yhteiskunta jakautuu, miten työläisillä ja muilla käy huonommin, miten niille palkkoja pienentää, miten niitä heitetään pois ja miten sitten rikkaat rikastuu. Siinähän vasemmistohan on myös, niin kuin olen puhunut, on esittänyt erilaisia näkemyksiä, että tämä on hemmetin huono suunta ja jotain tarvii tehdä. Okei. Suunnasta on kyllä samaa mieltä, että ei näytä hyvältä yhteiskunnan vakauden kannalta, mutta sitten se, että laitetaan kaikki jakoa taas, niin no, en mä nyt tiedä, onko se ihan paras mahdollinen tilanne. Voi hetken aikaa toimi, noin vuoden verran, niin kuin sinänsä sitten homma menee vähän pipariksi. Neuvostoliitossa on tätä yritetty jo kommunismilla ja muilla, niin se ei ollut mikään onnistunut kokeilu, sanotaan näin. Mutta kumminkin, tässä on hienoja kuplia rakennettu vuosikymmenien aikana. Ja tässä on nyt joku artikkeli tästä, että uusin kirjasta, että huipputulosta Suomen rikkaan promille. Voisi olla mielenkiintoista, että täytyy saada jostain itsekin käsiä se kirjastosta, että pystyisi lukemaan. Mutta tässä on ihan mielenkiintoinen, mitä tässä artikkelissa puhutaan, että kun suomalaiset rikkaat, se Suomen rikkaan promille, niin että nämä on aika mielenkiintoisia sinänsä, että haastattelu teki johtopäätöksiä, että sellainen oma hyväinen ja jääkilön talouseliitti olisi mukaan tullut sinne, jotka on sokeutunut omasta erinomaisuudesta ja unohtanut omienkin rikkauksensa juuret sinänsä, että ne irtautuu Suomen mallista, että ne ei tykkää näistä isoista veroista, no voipa tykkäisi, ja sitten katsoo, että me maksetaan hemmetisti rahaa, ja sitten kaikki muut ei pärjää ja muuta, että minkä takia me tuetaan tätä yhteiskuntaa, joka ei tuo meille mitään. Eli tässä on niinku, no, tyypillinen, no, kuplajuttu. Se luo loistavan kuplan, jossa ollaan siinä vaiheessa, ja ihmiset pysyy siinä, koska ne on vaan omien kaltaistensa keskuudessa ja sit hommasta saa no, sellaisen kuvan, missä ne on. Tämähän on ihan normaali tilanne. Ja tässä nyt ollaan huolissa, että miten tämä syrjäytyminen ja eriarvoisuus jatkuu, niin tulee ongelmia. No siitä ollaan ihan samaa mieltä. Ja Suomihan on yksi maailman vähiten eriarvoisempia maata, ainakin vielä. Mutta tässä perusjutussa, miten ne käsitteli tässä Suomen rikkaimpia. Eli miten se on mennyt tässä vaiheessa tähän? Mutta tämähän on normaali tilanne, mitä yhteiskunnan murrosaikakautena tapahtuu. Tässähän on myös perus niin kuin se globaalisuus, automaation tulo, tuleva tekoäly ja muuta. Niin kuin sanoin, se keskiluokka kutistuu. Eli nyt alkaa ääripäät ilmestyä enemmän. Puhutaan se brasilialainen malli, että muutama hyvin rikkaita ja hemmetisti köyhiä kaikki muut suurin piirtein. Välissä ei ole niin hirmuisesti enää ihmisiä. Ja nekin joutuu ahtaalle tietyllä tavalla, vaan rikkaat pystyy suojaamaan itsensä no, vähemmällä. No, minnekin tulosta osa menee siihen, mutta köyhät ei, ja keskituloiset joutuu tosi ahtaalle siinä vaiheessa. Mutta tässä voi olla myös tietynlainen sokeus tietyllä asioilla. Jordan Peterson hän puhuu siitä, että se älykkyysosamäärä ja tunnollisuus on kaksi merkittävää tekijää, joilla saadaan, jotka määrittelee sen, menestyykö ihminen elämässä. Tietenkin poikkeuksia löytyy paljon, mutta nämä kaksi asiaa on merkittäviä asioita. Jos älykkyys on määrän korkea ja tunnollinen, niin todennäköisesti pärjäät kohtalaisen hyvin elämässä. Tämä on fakta. Tilastot tukevat tätä hyvin vahvasti. Yhdysvallat armeija huomasi tämän, ne ei ota ihmisiä, joilla olisi 85-83 alle älykkyys on määrä, koska ne ovat varaksi itselleen ja muille eikä ole mitään hyötyä. Joten lain mukaan niitä voisi värvätä armeija. Ja sitten, miten pystyykö yksityiset yritykset mukaan niitä työllistämään? Tuskinpa. Ja nyt automaatio yleistyy niin paljon, että se koko ajan se raja hiipii ylemmäs. Eli ne ihmiset, jotka on niin kuin normaali älykkyydessä Suomessa noin 100 siinä kummallakin puolella, missä vaiheessa se alkaa nousta niin paljon, että 100 pisteen älykkyysmäärällä ei saa enää kunnolla töitä, kun automaatio yleistyy entistä enemmän. Ja sitten menee huonompaan, ja ne älykkäämmät joutuu kilpailemaan niistä huonoimmistakin työpaikoista. Tietenkin ne ottaa ne, mistä käy, mutta iso osa ihmisistä syrjäytyy. Minkä takia mä tuon tämän esille, on siinä kuplamallissa. Yksi sano, että jos älykkyysosamäärä pisteiden ero on 15 pistettä, niin ihmiset ei enää ymmärrä toisia. Eli ne on täysin eri aaltopituudella ja kuplassa. Tässä voi olla sillä, että nämä Suomen rikkaan prosentti, osa voi olla niin kuin äärimmäisen älykkäitä, he tekevät hyvin töitä, niin kuin lääkärejä, yritysjohtajia ja muita vastaavia, että he tekevät hemmetisti töitä ja sitten pärjää hyvin. Ja sitten niitä, no tietenkin niitä alkaa omassa kuplassa ärsyttää, että meitä verotetaan hemmetisti. Eikö nyt pari prosenttia tuo niin kuin
tietyn määrän, onko se tuloverosta, mistä tuo valtion kasvaa 10%. Eli on tässä tietynlainen virhe. Niitä sitten ärsyttää se, että miksi ihmiset tee töitä ja niin poispäin, että ne pärjäävät. Ja olisi vähän helpompi. Mutta ne erehtyy siinä asiassa, se oikeiston ongelma, jos käytetään tätä oikeista termiä, siinä on se, että ne ajattelee, että teet töitä kovaa, niin pärjää. Ei se auta, jos sulla ei ole älykkössä määrä, joka riittäisi tämän työn tekemiseen. Samoin vasemmisto taas haukkuu siinä, että kaikki jos koulutetaan, viedään kouluun, niin niissä tulee yhtä viksuja ja ne pärjää. No ei se ihminen, ei sen keskipituus ihmisellä kasva, jos laitetaan koripallojoukkueeseen, kun koripallossa on yleensä ihmiset pidempiä. Eli tässä on se sama ongelma. Kumpikin osapuoli valehtelee tai ne ei ole tietoisia tästä asiasta, ei halua katsoa sitä maailmankuvaa. Joten osa Suomen rikkaista, osa on voinut ihan omien sääntöjensä mukaan saada ne ja omilla ansioillaan saada niin kuin tätä työn hedelmät, mitä ne on, rikkaudet ja niin poispäin. Osa varmasti on sellaisia, jotka ihan omilla töillään on saanut ja ansioillaan se ja ihan ansaitusti. Tietenkin onne on mukana jossain tapauksessa, mutta tämä on yhteiskunta. Mutta ne on jäänyt sitten oman kuplasapaan niissä. Siinä ne kuvittelee, että jos ne, miksi ei muut pysty tähän samaan, ne kuvittelee, että kaikki ihmiset siinä on samanlaisia. Ei ne ole. Eikä se ole kenenkään vika. Se on vain tietty ominaisuus, kun sä oot perinyt. Siltä vanhempia sitten, tai esivanhempia. Jos on älykkösosan määrä, ei vaan riitä siihen. Ei se ole niiden vika. Karmea tragedia joissain tapauksissa, varsinkin jos se on hyvin alhainen, niin se on hyvin vaikea nykyaikaisen yhteiskuntaan sopeutua. Jotkut pahat kolmannes ihmiskunnasta ei pysty siihen kohtaan enää, ja automaatio yleistyy. Eli tämä rikkaiden näkemys, ja saat sen ne rikkaat, mihinkään rikkaat, voi lähteä Suomesta, avaruus, ja mennä turvallisiin paikkoihin ja vähemmän verotus. Tähän tapahtui. Ranskassahan oli puhetta siitä, että verotetaan rikkaimpia enemmän, mitä vasemmista puhuu. Mitä tapahtui? Ne rikkaat rupesi häipymään Englantiin, joten Ranskassa ne unohti sen koko lain siinä vaiheessa aika nopeasti, eikä laittanut voimaan. Sä et ennätä edes laittaa sitä lakia voimaan, kun ne rikkaammat on jo häipynyt. Niin ellei sitten jotenkin takautuvasti tee, mutta tämä pitäisi olla laitonta perustuslain mukaan, mutta tarpeeksi äänestäjä, niin tämä kyllä tarpeeksi kansanedustaja, niin kyllä perustuslakiakin voi muuttaa. Joo, se on aika hauska juttu. Mutta kumminkin. Tässä on se esimerkki siitä kuplan voimakkuudesta. Eli tässä tapauksessa, jos rikkaat on ihmiset tällaisia, ne kuvittelee, että kaikki muutkin olisi heidän kaltaisia, että tehkää vaan töitä ja muita ahkerasti ja niitä, mutta jos ne ihminen ei vaan pysty, sillä voi olla tietty rajoitukset, jotka määrittelee, mitä työtehtäviä se pystyy tekemään. En mäkään pystyisi varmaan johonkin kvanttimekaniikkaan tai kvanttifysiikkaan menemään. Joo, voin kyllä jotain periaatteita, mutta luetko, että mä pärjään siinä. Joissain, jos maailman huipulle tai huipulle haluat, niin tarvii, onko se 120-130 älykkössä määräpistettä. Joissain tapauksessa 160. Joo, että siinä ei ole monta ihmistä, jotka pystyy siihen. Ja sitten, kun ne ihmiset on niissä, niin kuin sanoin, Suomen rikkaat omassa kuplissa ja muissa, se tietenkin vahvistaa sitä käytäntöä. Ja et sä niitä ihmistä sitä kuplista saa pois. Rikkaat menee omilla alueilla ja muita. Ja pysyy siellä. Minkä takia ne menisi jonnekin kuplaan, jossa niillä olisi epämiellyttävää olla? Ei se niin tapahdu. Ihminen ei ole sellainen. Eli sinänsä tästä eriarvoisuudesta ja rikkaiden ja köyhien määrän kasvamisesta ja se, miten ne eriytyy entistä enemmän toisistaan kuin keskiluokkaan. Tämä on vakava aihe, josta puhua, mutta olisi hyvä, jos fakta tuossa kohdalla. Mutta älä odota, että fakta ja tieto muuttaisi kenenkään mielipidettä, koska mielikuvilla on se, jolla nykyään tehdään sitä yhteiskuntaa, keskustelua ja muita eteenpäin. Tässä kaikki. Jatkuu.